Resonanssi tuhoajaa. Käsityötä Decepticon tiedemieheltä täydelliseen yliäänihävitykseen. Soundwave, olet suoritunut työstäsi kunnialla. Toisin kuin Dreadwing, joka jotenkin onnistui menettämään Apex-harniskaan Starscreamille! Siitä huolimatta kartalla näkyy vielä kaksi tutkimatonta koordinaattia. Ja olen täysin varma, että Nokat ja minä... Voitteko kuvitella, mitä Autobotit tekivät minulle? Saitko haltuusisän reliikin? En, mestari. No sitten suosittelen osoittamaan epämääräisen hyödyllisyytesi tutkimalla Laserbeakin, tohtori. Mikä se on? Vaikuttaa jonkinlaiselta tukokselta. Granaatti! Haa, melko ovelaa. Knockout, valmistaudu hävittämään tämä tukos. Soundwave, jos joudumme millään lailla tekemisiin Autobottien kanssa. Jäljellä olevan Ajakan datayksikön salauksen purku tulee olemaan tärkein tehtäväsi.